toi koropala tuossa liian. Nyt kuule kuora! Jos haluat säilyttää kalliin turkkisi, niin DE kuuma. Paska. On siis hyvää tuotetta. Suosittelen kaikille kotikatsojille sinne ruudun toiselle puolelle. Otetaan sitten. Elikkä pääsiäinen viikonloppu, pitkä viikonloppu. Mitä me saatiin aikaiseksi? Tosiaan tuli se eteen, että ei saada noita uusia vetareita tonne kiinni, vaan pitää uusia taka-ylätukivarret ja vaihtaa koilitolpat. Ja sit siinä ryytäkässä ei ollut vielä vahvistettu takatolppia tai niiden kiinnityskohtia, niin sinne tehtiin nyt laput ja vahvikkeet iskaritorniin ja sitten tehtiin poikkituki ja sitten tuollaiset pikku, onkohan noin nyt hienolta nimeltä jotkut diagonaalivahvistukset vai kuitenkin. Ja vahvuudesta sen verran, että sinne tuli hardoksia, vähän reilummat läpät ja sitten toi iso putki tuossa on niin pääkaariputkea ja nuo pikkuputket on sitten niin sanotusti muuta kaariputkea. Että luulis pysyvän kyllä tuolla nyt sitten koili pakassansa niin sanotusti. Että. Sitten meillä nyt on vielä takapään kanssa sitten kun saadaan nuo vetarit paikoillensa, niin joutuu vähän perääkin silppua, vaan kun se vetää aika matalalle tuonne, että se on sitten ensimmäisenä kipeänä kohtana, jos sitä ei vähän silppua, mutta se on näppärä homma. Vesipumpun telinet tehtiin vähän siistimmäksi, todettiin, että on kilpa-auto, ei sitä nyt tarvitse tehdä taideteosta. Siitä tehtiin vähän parempi ja nyt se pysyy siinä paikoillaan, eikä ole niin sanotusti tuhoalueella, jos Siri sattuu vähän pökkäämään johonkin betoniin sitä. Niin. Ja sehän oli aikaisemmin tuolla takanurkassa kiinni, niin vaihdettiin vaan sen keskimmäinen kiinnityskohta tuohon sisälokasuojaan, niin sen pitäisi nyt olla sitten suurin piirtein tältä alalta mä saan nyt vetää sitten takakulman tupaan, että ennen kuin osuu sitten johonkin vesipumppuun. Ja sitten takalasi oli hiukan prototyyppi tuossa syksyllä, koska kukaan meistä ei ollut sellaista ikää tehnyt. Sekin muuttui tässä viikonlopun aikana varmaan 3-4 kertaa vähintään tämän aerodynaamisen systeemin valmistaminen. Nyt päädyttiin sitten semmoiseen, että yksi levy tulee tuolta lattiasta takalasin yläreunaan ja sitten hyödynnetään näitä paloja, mitkä oli jo syksyllä, että tänne tulee ihan normaalit sivupalat ja sitten tulee vielä tänne reunoille koteloinnit syylärille ja sitten vielä syylläri on siirretty. Joo. Syylärille tehdään vielä flektiin kotelointi, niin ei pitäisi tulla lämpöongelmia. Ei niitä tullut syksylläkään, mutta varmistetaan nyt, että on kaikki tehty niin sanotusti varman päälle. Ja sitten takapäästä vielä sen eteenpäin, että saatiin puskuri kiinni. Ensimmäistä kertaa meillä on kaikki korjausat kiinni tässä autossa. Näytetään miten tämä toimii. Tämä on aika yksinkertaisen hieno systeemi. Meillä on lenkit sivulla, sitten tulee tänne vielä Sami 3D-tulostaa niin, että tai sellaiset hahlot, mikä on ihan vakiopuskureissakin, niin sen saa paikallansa. Ja nuo. Mä en ollut ikään tätä ennemmin tehnyt, muuta kuin etupuskurilla. Joo, ei. Elikkä tänne vaan tuli tällaiset, mitkä näin on ovistopparit, että nämä tulee tuolta kiinni. Nämä on hyvin varmatoimiset, helppo vaihtaa, jos sattuu menee rikki, mutta kun nämä on
Tää on ihan täysin kumia, tää on kovaa muovia, niin ei nyt luulis menevän rikki kovin herkästi. Että. Ja näitä löytyy ihan perus traktori korjaamoista, me ei mainosteta ketään, jos ei ole maksettu. Ja näillä oli muistaakseni 5 kappale. Sitten hirveellä vartilla, kun pojat lähtee tätä niputtaa. Toi niin joo, toi puskuri. Tää pitää muuten opetella. Teijä. No pitää merkata tuohon yläpuolelle. Oppii erittäin simppeli laittaa kiinni. Onneksi mun ei tarvitse sattua. Me saadaan tuolta se näin väännätyksiin. Tanko tuolta tähän näin, niin pysyy sillä oikein. Käytetään tarjat hyväksi. Varmahan tuosta. Olisiko laittaa valmiiksi? Vittu muuten on lenni! Mä nyt vasta katson hyvän zoom! Mitä mä näytän? En oo nähnyt! Eihän tässä oo mitään! Ethän oli sitten mennyt! Nyt ne näyttää oikealta. Nyt se näyttää siltä, että ne ois kummatkin tallit samassa kohtaa. Kyllä. Ehkä toi on pikkusen. Ei kyllä se nyt mä melkein sanoisin, että nyt se on hyvä. Jees. Ois mennyt samassa asennossa. Tää Tuukan makita alkaa kyllä laukeamaan. Se ne lasikuitukaan purelle täältä. Ja kuten hienoa, että tän takia nää kaikki pitäis tehdä niinku siinä vaiheessa ennen kuin auto menee maalaukseen, koska no onneksi sitä teipataan. Sitten toisella puolella. Toisella. Puolivalmiina. Puolivalmiina. Sellainen 50%. Ei kun 75 ikkuna on leikattu. Tähän on ikkunat leikattu jo itse syksyllä. Ja sitten mietittiin, että miten me saadaan näppärästi, niin tänne tulee tällaiset tangot, nämä on vielä vähän vaiheessa. Tulee tangot ja etupäähän tulee vielä niin, että se kangottaa sitä ja tästä tulee vähän tiukempi, eli saadaan se veto tuohon. Niin. Uusinta yritys. No se tanko ei ole näköjään Kun vieläkään. saadaan se veto tuohon. Saadaan se veto tuohon, niin se menee tuonne sitten. Sitten se pysyy siellä. Ja se menee tuolle listaan alle sopivasti sitten. Katsotaan, että kuinka ne lerpattaa sitten kesän myötä. Että Kiinteät liikkuvat lasit. kyllä. Elikkä se oli siinä. Sisustaa nyt vähän kartaanitunnelia saatiin maalattua, putsattua. Sinne nyt ei mitään ihmeellisimpiä vielä tehty. Etupuskuri on kiinni. Ja Siellä on samanlaiset kiinnitykset kuin takapäässä. Eli 2 sellaista stopparia laitettu vaan. Ja sitten on perinteiset kumilenksut reunoilla, että sinne tulee vielä samanlaiset hahlot. Sami pränttäilee niitä. Sitten tää on ehkä hienoa. Hop the hood. Ei tarvitse tikkuja. Meille tuli ihan saranat tänne käytännöllisyyden vuoksi. Tuo konepeitto on hyvin helppo ottaa tuosta irti joka tapauksessa. Jos tulee sellainen tilanne, että pitää oikein kunnolla ruuvata, niin se joku 2 ruuvilla kiinni tuolla, niin se saa äkkiä irti sieltä. Että. Samoin kuin nyt saa puskurin tuosta tieltä pois, jos haluaa tilaa, eikä halua sitä polkea tuosta hajalle. Niin tästä saa nyt hyvin koko keulan purettua niin, että jos tulee remonttia vähän reilummin, niin on mukava työstää sitten. Oh.
Ja sitten Santeri muokkasi uuteen imusarjaan tuon meidän sähköisen kaasuläpän kiinni. Ja Tuukka pajotti vähän pakoputkelle lisää tilaa. Pikkusen pitää vielä vissiin rälpäkkää näyttää sinne, mutta ei mahdottomasti niin saadaan mahtumaan sieltä 3,5 tuumaa, kun se oli. joo. Pautteeralla 3,5. 3 poukki tai 4 sinne tulee downpipe ja 3,5 se menee sitten perälle asti. Joo. Meidän ei tarvis laittaa perälle asti pakoputkeen, mutta todettiin, että desibelirajat ja kaikki paukkuu joka paikassa niin tiuhaa, että päästään helpommalla, kun meillä on ekologinen hiljainen auto. Niin. Juu. Joo. Sitähän tää tulee. Tämähän on päästö... Miksikö mä sanoin sitä? No, ei tuu päästöjä, kun E85 vedetään. Ei ole lähdetty vielä mitään nitroa kaatamaan tankkiin. Aircatsit on vähän vielä vaiheessa, mutta ei ole kuin lyödä kiinni oikeastaan. Ja vähän tuloa listaa lääripaketta, liiripaketta vielä, mutta tällaista kaikkea nyt saatiin. Kaikkea saatiin vähän oikeastaan eteenpäin, että sanotaan, että meidän lista oli tossa hyvin pitkä ja sieltä ne on saatu jotakin yliviivattua, mutta sitten siellä on paljon sellaisia, mitä ei ihan voi kokonaan vielä yliviivata, että siellä on jotakin pikkujuttuja vielä, mitä pitää entrata loppuun. Mutta nyt näyttää siltä, että jos me nyt saadaan samalla höykällä pari viikkoa työstettyä, koneosat on tulos maailmalta toivottavasti tällä viikolla ja paljon palaa saataisiin jo tällä viikolla tai vähintään ensi viikon alussa, niin ensi viikon alussa olisi tarkoitus, että olisi tekniikka nipus ja ensi viikon aikana tämä muuten käy. Toivotaan. Ja rullilla ja sitten jos se olisi 2 viikon päästä viikonloppuna, niin päästään se jo testaamaan. Niin. Eli on siis savottaa, mutta ei ne mahdottomia. Pikkujuttuja. Se on vajaa 4 viikkoa, niin ehkä pitää olla viivalla, se selviää tällä viikolla. Niin. Ja sitten pitää sovittaa Wrap House Oy tulee teippaamaan tämä auto. Ei tiedä niiden aikataulua vielä tarkalleen, mutta iltahommina todennäköisesti menee se. Hyvin likellä vappua. Kyllä. Eli teipataan se sitten, kun ollaan saatu valmiiksi, niin annetaan teipparille se eteenpäin siinä kohtaa. Mutta niillä nyt ei kauan mene. Se on ihan pari tunnin homma, kun tuo on vedetty teippiin. Joo, ne on kovia äijä. Ne on kovia äijä. Jees. Ei siinä. Sulitaan pääsiäinen. Case closed. Seuraakaa, subscribe vai mitä näitä juttuja on. Hei, pistäs tohon alle semmonen linkki kuule Joona, niin mennään näillä eteenpäin. Kenen linkin mä siihen laitan? Meidän linkki. Sinun linkki. Motorsportin linkki. Pistä vaan 1000 linkkejä kaikille. No. Jaksohaleja ja kaikkea. Ja hei, vielä yksi knoppi. Jos joskus sattuu, että etupuskuri pärähtää rikki ja se jää tuonne varrelle, niin tää on signeerattu jo Jirille. Jirin signeeraus löytyy täältä. Se muuten pitää siliputa. Se kuka löytää tuo puskurin, niin annetaan se pala sille. Niin. Eikö se pitää oikeesti siliputa, kun ei mahu touhut sinne? Niin jo. No Jiri signeeraa se uudestaan. Mä vedän puumerkin. Joo. Ei siinä. Katsotaan. Lyö se nyt tuohon rampille. Ai, eikö mennyt perkele, kun sitten on tää se aamulla pihalle kuitenkin?